Muistatte varmaan, kun näytin kuvia tuosta alueesta, tuosta seinästä ja kerron, miten emppasivat mun auton nämä supon poliisit. Se filmin näki tässä kaveri, mikä on ammattimainen yksityisetsivä. Hän tuli tänne juttelemaan mun kanssa. Ja oli tässä edustalla. Ja katteli tässä näitä ympäristöjä, alueita vähän aikaa tässä. Hän sanoi, että joo, tämä on ihan selvä juttu. Kyllä hän tietää, mistä se on kyse. Sanoi, että täällä on tosiaan tehty iskuja. Mä rupesin sitten vähän kyselemään, että onko mitään näyttöä siitä, että kuka ja mistä suunnalta. Ja hän sanoi, että juu, tämä on semmoinen vanha kaveri. Yli 100-kilonen reilusti oleva, semmoinen vähän pottunokkainen mieshenkilö. Ahdistelee sun autoa työkseen, se on palkattu siihen. Ja seuraava vaikea vaihe. Aihe. Katsotaan tämä lista nyt seuraavaksi. Näistä on paljon liikkunut virheellisiä tietoja näistä Tiitisen listasta. Tässä varsinkin Koivisto-aikoina lähdettiin paljon liikkeelle näistä listoista. Niissä oli yleisimpiä nimiä, mitä niissä vilautettiin. Niissä oli juuri tätä linjaa, että juu, Kekkonen oli ja sitten tämä Väyrynen ja tätä rata, se yleensä meni. Ja mä tiesin, että ne listat oli virheellisiä, ne on valheellisia. Tässä listassa on jotakin todella poikkeuksellista. Kattokas minkä takia. Tästä löytyy nimiä. Otetaan tuohon vähän valoa. Tässä on tämmöisiä nimiä. Erje Nielkem. Paul Kohler. Sitten tässä on Bern Uwe. Keisler, Paul Enke, Horst Scheisskerl, Sindermann. Sitten se on Klaus von Rausendorf, Peter Keller. Tämä on siis se lista, minkä Mauno Koivisto julisti huippusalaseksi. Se on vuosikymmeniksi taltioitu arkiston. Tässä listassa pitäisi olemaan ne suomalaiset poliitikot, mitkä myivät Suomen DDR Ronneburg Stasille CCP Venäjän käyttöön, jotta Suomen ydinvoimateollisuus tuottaisi maksimimäärä venäläisiä ydinaseita Venäjän käyttö. Tämä on luopiolista ja nyt kun mä jatkan tätä listaa, niin te näette, minkä takia tämä on äärimmäisen vaarallinen. Näitä listoja liikkuu paljon ja moni sanoo, juu, kyllä hänellä on siellä. Paskamarjat, kenelläkään mitään oikea lista ole. En mä ole koskaan nähnyt tästä aitoa listaa tästä asiasta. Sen näkään, kun Koivisto jumitti. Tämä liittyy siihen seemiläisen uhrimiaka löytöpaikka, missä Mauno Koivisto ja Ransoi Mitterrani tekivät silloin 86, 31. päivää, kolmatta, juuri vähän kuukausi ennen Tšernobyliä, jonka mukaan koko Suomi keskitetään pelkästään venäläisen ydinaseen tuotanton keskukseksi. Tämä on suora kytkös siihen friimasoneihin, vapaamuurareihin, näihin Vuojon kartanossa toimivia supopoliisia toimintaan. Jatketaan listaa. Sanoi, että hän käytti työnimeä Veikko. Ja sanoi, että mä tunnistan sen kaverin siitä, kun se nostelee sillä lailla kahdella kädellä noita perstaskuja ylöspäin ja hyppää sillä lailla niin kuin rehvakka, että jää tekee. Hän kertoi, tämä yksityisetsivä, että
tosiaan se on palkattu siihen ja kaveri odottelee nyt lisäkäskyjä sitten, että iskeekö uudestaan tähän mun autoon ja sanoi, että käski olla hyvin varovainen. Sanoi, että tämä Veikko on kaveri, poliisi, mikä on aloittanut virkansa koulukiusaajana, jatkanut siitä sitten, niin hän käytti sananmuotoa naisen hakkaaja. Eli oikein tämmöinen klassinen, tyypillinen kaveri. Sanoi, että se on vähän niin kuin jo siinä eläkeen rajallakin, että alkaa niin kuin ikäkin painamaan. Ja sanotti, että sieltä on tulossa vielä, että niillä on suunnitelma painostaa koko aika vaan mun niin kuin tiukemmalle ja tiukemmalle. Tämmöisiä. Tämä kaveri, mikä mulla esiintyy, niin kertoi näitä juttuja, niin hän on hyvin tämmöinen kiistelty hahmo. Voisi sanoa yksi Suomen kuuluisimpia alallansa. Itse asiassa hän on yksityisetsivä, mikä oli armeijan palveluksessa ollut vuosikausia, poliisin palveluksessa ollut vuosikausia ja niitti mainetta nimenomaan taitavana etsijänä. Hän ratkaisi murhia, rikoksia, röttöksiä ja kaikennäköisiä tämmöisiä. Mutta sitten hänelle kävi semmoinen juttu, että vähän tietyssä mielessä vähän samanlainen tilanne kuin minullekin. Eli hän tuli alalansa liian taitavaksi. Hän esiintyi esimerkiksi televisiossa, on esiintynyt kuin 9 kertaa, eli hän on esiintynyt jopa enemmän kuin minä julkisuudessa, radioissa, saroissa, lehtiartikkeleissa. Tunsin muun muassa just näitä MTVn porukoita, mitäkin hän sinne pääsi sinne julkisuuteen. Tässä on ensimmäinen tämmöinen nimi, minkä mäkin jo vähän niin kuin tiedän. Eli suomalaisia, ihan selvästi suomalaisia, Erkki Korhonen, Klaus Törnnud, Ivan Vedom, Veikko Hauhia. Nyt tulee sitten semmoinen ensimmäinen nimi, minkä mäkin tunnistan heti, mikä liittyy täysin niin kuin tähän Yleisradion toimittajan näihin, Erkki Raatikainen. Sitten autohenkilö Tavallas. Tämä on Urho Kekkosen poika, Taneli Kekkonen. Sitten se on Tuure Lehen. Ja sitten tulee, tässä on kommunistien vetäjiä siihen aikaan, Taisto Sinisalo. Ja sitten todella hämärä kaveri. Tämä on nyt se sosiaalidemokraattien päänimi Eero Heinäluoma. Tämä on yksi pääsyitä niistä, minkä takia Koivisto tämä listan halusi salata. Sitten tässä löytyy kommunistien riviä lisää, Aarne Saarinen ja Yrjö Kilpeläinen. Mä en ole ihan tarkka, että nämä liittyy johonkin, tämä ainakin seuraava, mun mielestä kirjallisuuteen liittyy, Tuomas Anhava. Ja sitten tulee päärikollinen, pahin kaikista, Mauno Koivisto. Tämän takia lista estettiin tulemasta julkisuuteen. DDR:n arkisto purettiin ja sieltä annettiin materiaali vapaasti ympäri maailman käyttöön. Ja tästä tuli lista juuri siitä, että ketä oli DDR-arkistossa luopioina, kaksosagenttina kavaltamassa isänmaatansa Venäjän puolelle. Mauno Koivisto. Ei ollut yllätys. Mutta sitä ei ole kukka uskaltaisi sanoa ennen tätä. Sitten täältä löytyy vielä. Mä näytän seuraavaksi hänen listansa. Tämän listan takia hän joutui vaikeuksiin, eli paljasti liian. Siis hänellä kävi just niin kuin mullekin, eli hänestä tuli niin taitava, että hän pystyi käräyttämään myöskin herrojen ketkuiluja. Herrojen ketkuiluja, kyllä, kyllä. Ja mimmotit te herroitte, te tulette näkemään seuraavassa listassa sitten niistä jutusta. Minkä takia tämä Ekku Mattila Pohjanmaalta, minkä takia hänestä tuli niin pelätty, tai ei voi sanoa menetti virkansa, mutta sanot, että joutui niin kuin vaikeuksiin näiden herroiden kanssa.
Herrat ei tykkää siitä, että heitä paljastetaan, heidän ketkuiluja näytetään julkisuuteen. Hän on myös, tai sanotaan nyt näin, että kun mä, hän tuli mulle vieraisuille, niin mä huomasin, että tietyt piirit myöskin, ei muutkin piirit kuin herrat, niin kokee hänet aika ristiriitaisena henkilönä. Mä en sen takia tähän ota kovinkaan paljon niin kuin omaa kannanottua näihin asioihin, vaan annan teidän itse ratkaista näitä taustoja. Mennään katsomaan se lista, niin te alatte pääsemään jyvälle, että mikä tässä on niin polttava hehkuvaa kekäleistä, minkä takia tämä aihe on äärimmäisen arkaluontoinen. Tämä on jopa mun käsiteltäväksi aika arkaluontoinen aihe. Mennään seuraavaan vaiheessa. Aino Haapanen, Sakari Tuomioja. Tämä on tätä Tuomioja sukua, en tiedä tarkemmin, Kalevi Sorsa. Tämä on Mauno Koivistoa, voi sanoa vasen käsi. Hänellä tuli joku aivovaurio ja Koivisto tuhosi hänen yksinkertaisesti. Hetu riita. Sitten tämä liittyy sisäministeriön toimintaan, Väinö Leskinen, puhutaan Leskinen. No juu. Seuraava oli pääministeri. Keijo Liinamaa, Pirkko Liinamaa, tunnettu henkilö politiikossa. Sitten taas tulee sosiaali, nimenomaan Koiviston vasen käsi, Turun alueen pahoja sosiaalidemokraatteja, siihen aikaan Rafael Paasi. Sitten taas tulee kommunisteja, Eli Alenius. Ja sitten kakkospaholainen tästä listasta löytyy tosta, mikä esimerkiksi on Olkiluoto 3-hankkeen pääurakoitsija Paavo Lipponen. Täysrikollista toimintaa, siis koko lista täynnä. Ja sitten tässä on oleellista se, että tämän on vielä kirjoitettu tähän listan päälle. Halonen ja Ahtisaari puuttuu, koska toimivat petturina vain 8 kuukautta. Kysymys, kuka poltti, kuka kosti. Tämä lista on pysynyt vuosikausia julkisuuden ulkopuolella. Kukaan ei sitä ole uskaltanut pistää. Mä olen nyt voi sanoa ihan ensimmäisiä henkilöitä, kun pistetään aidon listan liikenteeseen. Tässä oli 30 nimeä. Ja on todella niin kuin koko Suomen presidenttiskaala, missä on nämä sosiaalidemokraattien remmi. Eli se lähtee sieltä Mauno Koivistosta liikkeelle. Ja se on kaikki nämä sosiaalidemokraattiset presidentit. Oleellista tässä hommassa on se, että Kekkonen ei ole listalla, siis Urho Kaleva Kekkonen. Ja sitten taas toisaalta Sauli Niinistö ei myöskään ole listalla, meidän nykyinen presidentti. Ja tämä kertoo, tässä on niin kuin koko kaari siitä rappiokulttuurista, mikä on Suomen ydinvoimateollisuuden takana. Tämä äärimmäisen arka aihe, äärimmäisen salattu. Seuraavassa, tämä on siis nimenomaan tämän Ekku Mattilan kautta tullut tieto, kertoo juu sitä, että minkä takia hän on niin äärimmäisen kiistelty henkilö. Tässä mä en vielä häntä näyttänyt, mulla on hänestä paljonkin kuvamateriaalia. Katsotaan nyt, mitä mä niillä teen, kuinka paljon mä uskallan niistä julkaista, kuinka paljon niistä tulee purnausta. Ennen kuin mä olen kuvaakaan julkaissut näistä, niin hänen persoonansa ympärille jo alkoi kiehumaan. Sen takia minä en ota niin kuin itse näihin asioihin se ihmeemmin kantaa. Mä pyrin olemaan neutraali dokumentoija. Elikkä jäädän odottamaan seuraavaa videota. Moi. Nähdään taas. Sadas lehdessä on ollut 20 kertaa radios, TV:ssä 9 kertaa. Ne sanoo, että se on kova äijä. Joo. Tämä, jos pitää paikkansa, niin sitten se on, sen saa tämän nyt.